Hei, en huomannutkaan, että olit siinä. Satuin tuossa olemaan käyskentelemässä meidän luonnonkukkaniityllä. Olisitko muuten kiinnostunut kuulemaan, mitä hyötyä luonnonkukkaniitystä on ja miten semmoinen käytännössä perustetaan? No kävipä tuuri, satut olemaan juuri oikeassa paikassa. Tällä videolla käyn läpi luonnonniityn keskeiset hyödyt ja tiivistetysti sen perustamiseen liittyvät seikat. Mutta suosittelen kuitenkin katsomaan vielä videon loppuun. Videon loppuosassa käyn läpi, miten muutin meidän nurmikkovaltaisen pihan helppohoitoiseksi, monimuotoiseksi ja koko kesän kukkivaksi pölyttäjien paratiisiksi. Laitan tässä puheen taustalle pyörimään paljon video- ja kuvamateriaalia, jota olen ottanut tältä monimuotoisuusmatkalta. Käydään ensin läpi, mitä hyötyjä luonnonkukkaniityn perustamisesta ylipäänsä on. Biodiversiteetin näkökulmasta vastaus on hyvin selvä. Kun esimerkiksi linnuille, sammakoille ja hyönteisille on tarjolla erilaisia suojapaikkoja ja ravintoa, niin nämä syntyneet ekolokerot täyttyvät nopeasti runsaalla lajikirjolla. Tätä tarkoitetaan tälläkin kanavalla tutuksi tulleella fraasilla "If you build it, they will come". Tämä monimuotoisuus alkaa kasaantua, syntyy lumipalloefekti, jossa tämä useiden lajien muodostama tiheä ravintoverkko muodostaa pihalle ekosysteemin, joka on vastustuskykyinen erilaisia häiriötekijöitä kohtaan, kuten nyt vaikka tuholaisten tai kasvitautien massaesiintymät. Vastaavaa ei valitettavasti saada aikaan runsaallakaan koristekasvien istuttamisella, koska linkit meidän paikalliseen ravintoverkkoon on joko tosi heikkoja tai ne puuttuvat kokonaan. No, nämä ekologiset hyödyt biodiversiteetin lisääntymisen kannalta on aika selkeitä. Toinen aivan keskeinen hyöty luonnonkukkaniittyillä on tämä helppohoitoisuus. Jokuhan voisi sanoa, että tämmöiset niityt pitkälti koostuu rikkaruohoista. Itse en oikein pidä tuosta koko rikkaruoho-sanasta. Mielestäni se on vähän huono kuvaamaan sitä, että mikä pihalla saa ja ei saa olla. Eihän se nyt lopulta tarkoita muuta kuin, että joku kasvi kasvaa nyt vähän väärässä paikassa, mutta tästä rikkaruoho-termistä voisi puhua pitkästi lisääkin. Sitä voi miettiä, että kuinka paljon on järkeä vimmatusti kitkeä tämmöisiä luonnonkasveja pois pihaltaan, kun nämä nimenomaan olisi niitä, jotka sinne luontaisesti sopivalle paikalle on löytynyt ja siellä hyvin pärjäävät. Ja sitten me kuitenkin kulutetaan aikaa ja energiaa siihen, että me tekohengitetään ulkomailta tuotuja koristekasveja eloon meidän pohjoisissa vaativissa olosuhteissa. No, nyt meni vähän laiska puutarhurijakson puolelle. Palataan takaisin niittykasveihin. Elikkä siis helppohoitoisuus on aivan keskiössä. No tietenkään tämmöistä luonnon kukkaniittyä ei tarvitse kitkeä. Koko rikkaruoho-termillähän nyt ei oikein ole merkitystä tämmöisessä kontekstissa. Lisäksi esimerkiksi nurmikkoon verrattuna tämä on paljon helppohoitoisempi. Tämä tarvii kerran vuodessa niittää, jotta saadaan köyhdytettyä tuota maata. Niittykasvit viihtyvät keskimäärin hyvin köyhässä maassa. Ja näin ollen siis mitään lannoitustakaan ei tarvita. Myöskään tuholaistorjuntaa ei tarvita, sillä niitty ylläpitää monimuotoista petokantaa ja tämä petohyönteisten ja muiden positiivinen vaikutus ulottuu täältä niityltä muuallekin pihaan ja näin suojaa koko puutarhaa erilaisilta tuholaisten massaesiintymiltä, kuten nyt vaikka kirvoilta. Toisaalta ei tarvitse olla huolissaan tästä runsastuvien hyönteismäärien valumisesta muualle pihalle. Niitä ei keskimäärin ihmisten pistäminen tai sisälle tunkeminen kiinnosta, vaan ne mielellään elävät omaa elämäänsä täällä semmoisissa olosuhteissa, jotka niille parhaiten sopivat. Ihminen siis mahtuu monimuotoisuuden ja näiden hyönteisten kanssa hyvin samalle pihalle. Tässä nurkalla on todella paahteinen paikka ja se näkyy kyllä tämmöisenä helteisenä päivänä. Puna-ailakit nuokkuu ja lehdet käpristyy. Tämä kasvi yrittää vähentää pinta-alaa, joka auringolle altistuu. Hetken tuossa mietin, että pitääkö ottaa letku esiin ja alkaa kastelemaan, mutta lopulta tämä on nyt tämmöinen paikka. Tähän näiden kasvien pitäisi sopeutua
ja kasvattaa niiden juuret sen mukaisesti. Jos mä alan tällä niittykasveja kastelemaan, niin se on nyt tietyllä lailla semmoista puutarhanhoitoa, jota tämmöisten niittykasvien kohdalla kuuluisi vähentää, varsinkin kun nämä on tähän jo selvästi asettunut. Ja jos tuon kasvin paikka ei tuossa kohtaa ole, niin se sitten kuolee pois. Lehtien määrästä päätellen kuitenkin voisi sanoa, että ehkä sillä kohtalaisen hyvin menee, vaikka tässä kohtaa vähän kuuma onkin. Mielestäni mainitsemisen arvoista on vielä kolmaskin seikka tämän biodiversiteetin ja helppohoitoisuuden lisäksi, nimittäin tämä tietynlainen vaihtelevuus ja elävyys, joka luonnonniityssä tulee. Luonnonniitty ei ole staattinen elementti, kuten nyt vaikka joku perinteinen kukkapenkki on, vaan siinä eri vuosina, eri aikaan esiin puskevat eri lajit ja taas toisaalta toiset taantuvat. Kuitenkin ne taantuvatkin kasvit kylväytyvät tuonne maaperän siemenpankkiin ja saattavat sieltä yllättäen joku vuosi taas tulla esiin, kun olosuhteet vuosien varrella vaihtelevat. Tämän luontaisen vaihtelevuuden vuoksi kukkaloistoa saa sieltä keväästä syksyyn asti hyvin pienellä vaivalla verrattuna koristekasveista koostuvaan kukkapenkkiin, jossa joutuu käyttämään huomattavasti enemmän vaivaa ja aikaa siihen, jotta tämmöiset kukkimiskauden kestävyydet tulisi huomioitua erityisesti nyt luonnon näkökulmasta. Itse asun nelosvyöhykkeellä ja tämä meidän piha on vielä ympäristöään mikroilmastoltaan selvästi kylmempi, mutta silti meilläkin nämä luonnonkukkaniityt kukkii jopa lokakuun puolelle. Nyt kuvaushetkellä eletään elokuun loppupuolta 2024. Suurin kukkaloisto on selvästi jäänyt jo taakse, mutta edelleen tämä on hyvin kirjava ja eläväinen, täynnä pölyttäjiä, pörriäisiä ja perhosia. Ja sitä on vuodesta toiseen mahtava seurata. Samaa ei voi sanoa valitettavan tavallisista asfaltti plus nurmikko plus tuija tyyppisistä niukkalajisista pihoista, jota itse nimitän suomalaisen pihasuunnittelun epäpyhäksi kolminaisuudeksi. Mutta nyt se luvattu tiivistelmä luonnon kukkaniityn perustamisesta. Ensimmäisenä valmistele kylvöalue. Tämmöisen luonnonkukkaniittyalueen voi valmistella suoraan nurmikon päälle, peittämällä se ensin pahvilla tai sanomalehdillä ja sen päälle sitten kasaa 10-30 senttiä vähän ravinteesta multaa kohopenkiksi. Vaihtoehtoisesti voi peittää pressulla jonkin alueen 1-2 kesän ajaksi niin, että siinä oleva heinikko kuolee ja näivettyy ja jäljelle jää käytännössä paljas maa. Tiheässä heinikössä tai nurmikossa niittykasvisiemenet eivät pysty kilpailemaan eikä siihen mitään niittyä silloin synny. Alue voi myös kitkeä ja muokata, mutta omasta mielestäni se on aika työlästä ja toisekseen itse olen enemmän no-till, no-dig leirissä, enkä siksi tätä voimakasta maanmuokkausta harrasta. No sitten seuraavaksi pitäisi hankkia siemenet. Itse olen tilannut suurimman osan Suomen niittysiemenestä, joka tässä vaiheessa saisi jo sponsoroida meikäläistä, kun mainitsen ne niin usein tällä kanavalla. Mutta siis toki monet muutkin luonnonkasvien siemeniä myyvät yritykset sopivat oikein hyvin. Siemenet voi hyvin myös kerätä itse luonnosta, se vaatii vähän vaivaa, mutta on ilmaista ja hauskaa. Huomiota pitää kiinnittää kasvupaikan olosuhteisiin kosteuden, aurinkoisuuden ja maaperän ravinteikkuuden suhteen. Tee ennemmin niin päin, että valitset kasvilajit niiden olosuhteiden mukaan, eikä niin, että valitset ensin kasvit ja yrität sitten muokata olosuhteet niille sopiviksi. Siitä tulee vain työlästä ja vaikeaa kaikille. Sitten semmoinen huomio, että kannattaa ehkä olla ostamatta ihan mistä tahansa marketista löytyvää siemensekoitusta, koska niissä yleensä ei ole kotoperäisiä suomalaisia kasvilajeja, vaan ihan mitä sattuu muita koristekasveja. Ja monimuotoisuutta ajatellen tarkoitus olisi perustaa luonnonniitty nimenomaan näistä luonnonkasveista. No niin, alue on muokattu, siemenet valittu, seuraavaksi pitäisi siemenet kylvää. Käsittelyn helpottamiseksi siemenet kannattaa sekoittaa reiluun määrään hiekkaa. Siemenet kannattaa ehdottomasti kylvää syksyllä, niin ne saa heti ensimmäisenä talvenaan sitten kylmäkäsittelyn ja niiden itävyys paranee huomattavasti jo seuraavana kesänä. Keväälläkin ne voi kylvää, mutta se ympäröivä heinikko saattaa ehtiä vallata alaa ennen kuin nämä niittykasvit pääsee vauhtiin, eikä ne suurella todennäköisyydellä ainakaan kuki siinä ensimmäisenä kesänä. Sitten vielä viimeisenä asiana niityn perustamisen tai ylläpitoon on tämä joka syksyinen niitto kasvukauden päätteeksi. Niittykasvit siis viihtyvät köyhässä maassa ja tämä kannattaa ottaa sillä lailla tosissaan, koska itse en ottanut sitä aluksi,
maa oli ehkä pikkusen liian paksua, ja siinä käy niin, että nämä karussa maassa normaalisti viihtyvät kasvit venähtää niin suuriksi, että ne sitten nuokkuu täällä ympäri ämpäri, varsinkin jos tämä on tällaiseen kohopenkkiin rakennettu tämä niitty. Kannattaa tämä tosiaan uskoa nyt kun sanon, koska itselläni kävi aluksi niin, että varsinkin nämä pietaryrtit oli semmoisia, että ne kasvoi vielä muokin pidemmiksi varsiltaan. Itse on semmoinen 190-senttinen nuokku. Koko tuo penkki oli ihan lakoontunut ja roikkuvat vielä tänne nurmikollekin. Ja vaikka itse villistä luukista tykkäänkin, niin se oli jo sen verran masentavan näköinen, semmoinen makaava viheralue, että on ottanut sitten tämän syysniiton ja maanköyhdyttämisen tosissani. Sen lisäksi näitä pietaryrttejä olen alkukesästä pikkusen lyhentänyt niin, että ne kasvaisi tiheämmin eikä semmoisia yksittäisiä pitkiä varsia. Se ei ole välttämätöntä, mutta näin voi tehdä, jos huomaa, että nämä niityt kasvavat liian korkeiksi. Siltikin nämä hieman vielä nuokkuvat. Olen asentanut tänne semmoisia pieniä vihreitä kasvitukia, jolla se nyt vähän pysyy ainakin ruohonleikkua varten helpottavammassa asennossa niin, että tuolta penkkiä myöden pääsee leikkaamaan. Jos pihalla on melko runsaasti villiä aluetta jo valmiiksi, niin toki tämmöisen niityn saa aikaiseksi jo ihan pelkästään sillä, että jättää jonkin alueen nurmikosta ajamatta pidemmäksi aikaa. Siinä alkaa tulla esiin tämmöinen luonnon oma sukkessio, eli tämmöinen vaiheittainen elinympäristön muuttuminen yleensä metsäksi. Metsä on se tyypillinen päätepiste, jos siinä mitään interventiota ei tapahdu. Eli jos pihat jättäisi kokonaan ilman hoitoa, niin lopulta nämä olisi metsää. Ennen ihmisten valtakautta maapallo ei toki ollut pelkän metsän peitossa, vaan esimerkiksi Euroopassa oli laajoja aroja ja niittyjä, joita pitivät avoimena suuret nisäkäslaumat. Tämä jatkui vielä esiteolliseen aikaan, kun tällaisella perinteisellä maataloudella niityillä ja hakamailla laiduntavat eläimet pitivät näitä niin sanottuja perinnemaisemia avoimina, ja niillä viihtyvät keto- ja niittykasvit olivat voimissaan. Ja näistä katoamassa olevista perinnemaisemista riippuvat ekosysteemit ja lajit ovat nykyään tosi ahtaalla. Tämäkin on yksi oikein hyvä syy käyttää pihoja näiden elinympäristöjen palauttamiseen. Monen pihalta voi esimerkiksi löytyä paahteinen karupaikka esimerkiksi suuren koivun alta, johon voi hyvin perustaa semmoisen karun ketokasviniityn. Siinä nyt oikeastaan kaikki tarvittava tieto, mitä tarvitset tämmöisen niityn perustamiseksi. Mutta kuten luvattu, mä käyn nyt vielä videon lopulla läpi, miten mä muutin tämän meidän hyvin nurmikkovaltaisen pihan nykyiseksi luonnonkukkaniittyvaltaiseksi. Tässä oli aluksi käytännössä aika karu, paljas nurmikko koko isolla pihalla. Sinne tänne oli istutettu koristepuita ja pensaita, mutta ehkä semmoinen yhtenäisyys pihalta puuttu kokonaan. No mä en ole siis mikään pihasuunnittelija enkä mikään muukaan tämän alan ammattilainen, mutta itse halusin tehdä täyskäännöksen tämän pihan kunnossa ja monimuotoisuudessa. Aloitin siitä, että tunnustelin vähän, että missä täällä pihalla on varjoista, missä aurinkoista, missä on tuulista, missä kosteampaa, ja sen mukaan aloin suunnittelemaan siihen sopivia kohopenkkejä. Ja sen jälkeen arvioin, että mitä sillä pihalla on säästettävissä, ja tyllysti poistin sieltä ne, mitkä sinne pihalle ei oikein järkevästi enää sovi. Pyrin käyttämään permakulttuurin lainalaisuuksia mukaillen kaiken mahdollisen uudestaan, esimerkiksi tiilet, mullat ja osan niistä vanhoista kasveistakin. Kaikki suodatinkankaat ja maisemointikankaat kaivoin pois ja käytän vain luonnollisia materiaaleja tämän pihan tekemiseen. Tämän jälkeen siis näiden jäljelle jäävien kasvien ja kulkuväylien perusteella suunnittelin tälle pihalle nämä kohopenkkialueet ja sen jälkeen suoraan siihen nurmikolle levitin yksinkertaisen kerroksen pahvia. Pahvin päälle kasasin sitten tästä pihalta ja pihan ympäristöstä löytyvää lahopuuta, erilaisia kantoja, runkoja, oksia, kaikki ylimääräinen biomassa, mitä nyt irti sain ja oli hyödynnettävissä. Tämän lahopuumassan tarkoitus on monipuolistaa maan mikrobitoimintaa, suojata kohopenkkiä kuivumista vastaan, koska se lahova puu imee itseensä vettä niin kuin pesusieni,
ja luovuttaa sitä hitaasti kasveille, jolloin se auttaa kasveja selviämään kuivista jaksoista. Lisäksi tämä lahopuu täyttää penkkejä niin, että sinne ei tarvitse ihan niin paljon multaa kasata. Tämä ei ole välttämätön vaihe, mutta lahopuuta oli sen verran paljon saatavilla, että halusin käyttää kaiken löytyvän materiaalin hyväksi. No näiden lahopuiden päälle aloin kärrätä ihan lapiota ja kottikärryä käyttäen multaa. Meillä oli tuolla nurkassa semmoinen rytöläjä, joka jostain syystä sinne oli kasattu. Siinä oli useamman kuution verran seulomatonta maata, paljon kiviä, juuria, rikkaruohoja, mutta yhden kesän aikana kottikärryllinen kerrallaan sen sieltä lapioin ja otin kaikki nuo kivet myöhempiä vaiheita varten talteen. Tämän lisäksi tilasin pihaan 10 kuutiota istutusmultaa, joka on tarkoituksella vähän köyhempää. Mitään rikkakasviongelmaa ei silti tullut, vaikka sen rytöläjän tähän ympäri pihaa siis lapioin. Tämän maan lapioimisen ja kärräämisen jälkeen reunustin ne penkit tältä pihalta löytyvillä kivillä, joita oli siis valtava määrä. Kaikki löytyi siitä rytöläjästä, joten voit kuvitella, kuinka kivaa lapioitavaa se oli. Mutta siitä tuli siis monta kuutiota ja kaikki nämä alueet, mitä täällä pihalla on reunustettu luonnonkivillä, jotka on tästä pihasta peräisin. Ja itse tykkään niiden ulkonäöstä ja tykkään myös sitä ajatuksesta, että kaikki on tästä pihasta. Kaikki mahdollinen materiaali ja energia on hyväksi käytetty, mitä tämä piha ja ympäristö tarjoaa, ja vältetään sitä energiaa ja materiaalien ulkoapäin tulemista niin pitkälle kuin mahdollista. Tämän jälkeen oikeastaan kylvin vain erilaisille alueille erilaiset siemensekoitukset, kokeilin vähän eri yhdistelmiä. On täällä osassa seassa ihan tavallisia puutarhakasveja, kuten nyt tässä penkissä. Tuolla on komeamaksaruohoa ja en mä itse tässä tapaa mennä mihinkään ehdottomuuksiin, että se pitäisi olla joko tai, vaan näitä voi aivan vapaasti yhdistellä, varsinkin jos osaa valita koristekasveiksi vaikka tämmöisiä pölyttäjäystävällisiä kasveja, joita käsiteltiinkin tuossa vähän aika sitten pölyttäjäystävällinen puutarha-videolla, kannattaa käydä se katsomassa. Näiden penkkien koostumus on vuosi vuodelta vaihdellut. Täälläkään ei alun perin ollut mitään maitohorsmaa, mutta tänä vuonna siinä on ollut. Mun mielestä se on hauskan näköinen ja se saa siinä olla. Osa-alueesta onnistui paremmin kuin toiset, mutta mä ajattelen, että se on vain hyväksyttävä osana tällaista luonnon kiertokulkua. Liika mikromanagerointi lajikoostumusten osalta on mielestäni vähän tarpeetonta energiankäyttöä ottaen huomioon, mitä tässä ollaan tekemässä. Mutta tässä on nyt oikeastaan kaikki keskeinen, mitä mulla on sanottavaa luonnonniityistä ja siitä, kuinka se meidän pihalla on muodostunut. Jos sulla herää kysyttävää joistain osa-alueesta, niin kysy ilman muuta kommenteissa. Rohkaisen lähtemään tämmöisen niityn perustamiseen. Tämä on tosi helppoa ja antoisaa. Joka ikinen vuosi minä ja puoliso ollaan innoissaan siitä, kuinka tänne aina eri perhosia, eri kovakuoriaisia ja kaikkea muuta pörjäistä eksyy tänne pihalle. Ja minkämoinen tämä lajikirjo on kukkienkin osalta koko kesän. Niin kuin sanottu, tämä menee käsi kädessä tämän pölyttäjäystävällisen ja monimuotoisen puutarhan ideologian kanssa, joten linkkaan tähän videon loppuun vielä sen mun aikaisemman videon. Suosittelen, että käyt katsomassa sen. Siinä pureudutaan vielä tähän pölyttäjänäkökulmaan tarkemmin. Mutta kiitos katsomisesta. Toivotan sulle onnea luonnonniityn perustamiseen ja monimuotoisuuden tukemiseen omalla pihallasi. Nähdään seuraavassa videossa.